jos haluaa auttaa ystävää, joka käyttää huumeita, niin tämä on vähän niin kuin haastava juttu, mutta mä en tavallaan antaisi rahaa, mutta muuten apua esimerkiksi. Meillä on esimerkiksi yksi perhetuttu, jonka lapsi rupesi käyttämään useampi vuosi sitten jo. Ja nimenomaan huumaavia pillereitä on niin kuin mennyt enemmänkin ja toki sitten kannabista ja näin poispäin. Ja sitten tämä äiti otti yhteyttä, että hän on aivan loppu, että hän ei jaksa. Ja tuosta mä ajattelin, että no, jos mä töissä autan, että totta kai mä voin auttaa sitten häntäkin. Ja mä en ollut tiennyt, että kuinka huono tilanne oli ollutkaan. Ja otin suoraan tähän nuoreen sit yhteyttä ja hän heti niin kuin vastasi siihen ja oli valmis ottamaan apua. Että käytiin keskusteluja hänen kanssaan, eli kävin siis niin kuin kylässä siellä ja näin poispäin. Tehtiin vähän juttuja hänen kanssaan ja sitten tuli sillä, että esimerkiksi hänellä on tosi vähän rahaa, että mennään Lidliin. Ja sitten mennään, niin kuin, että mä autoin, että mä ostin hänen ruokakassinsa. Hän osti mitä halusi, ei käyttänyt hyväkseen. Sitten osasi itsekin katsoa, että ai näin halvalla pystyy myös niin kuin ruokakassin keräämään. Ja tällaiseen apuun mä niin kuin itse uskon myös muillekin, että voi tosiaan vaikka se ruokakassi käydä ostamassa. Mutta silloin niin kuin tietää, että se raha ei mene siihen huumeisiin, koska sitä mä en halua tukea. Ja tässäkin tapauksessa niin kuin sitten esimerkiksi tämä henkilö sai härdyn kodistaan, vaikka oli asunut sen pitkä, ja se oli oikeastaan hänen ystävien muiden päihteiden käyttäjien takia. Minkä takia hän sai härdyn. Eli mä olin tukemassa siinä asunnon etsimisessä ja sitten muuttamisessa. Esimerkiksi tässä tapauksessa tämä muutto tapahtui tosi siistiin, kivaan taloon, missä oli ovet lukossa ja se oli ehkä sillä, että mitä nämä ihmiset täällä ajattelee. Ja mä älä anna niille mahdollisuus. Ja tämä naapurusto ottikin siinä rappukäytävässä tämän nuoren niin kuin tosi hyvin vastaan ja kohteli häntä ihan kuin tavallista henkilöä. Ja toki hän sellainen olikin ja siinä rupesi sitten korvaushoito ja kaikki toimii, mikä toi sen sitten mukanaan, että hän pääsi kouluun ja tällä hetkellä on valmistumassa kerrankin. Se koulussa käyntiin on onnistunut ja siinä meni niin kuin moni asia nappiin, mutta että tässä tapauksessa sitten tämä korvaushoito, joka sitten oli ensiksi oli ne päivät ja sitten viikoittain ja nyt sitten kuukausittain niin kuin toimi, mutta se antoi hänelle sen mahdollisuuden opiskella ja tilanne on tosi hyvä, eli auttaa voi niin kuin monella lailla, mutta omaa aikaa, ystävällisyyttä, keskusteluja ja mullakaan ei ole tapana, niin en mä sitä tuomitse. Hän tietää, että mä oon päihdevastainen. Hän ei ole ikinä niin kuin pettänyt mun luottamusta, mutta sanotaan, että vaikka hän olisikin pettänyt, niin mun auttaminen ei olisi jäänyt siihen.